Minkälainen se vastaanotto niin kuin oli, sanotaan jo ennen kuin se tuli markkinoille? No siis sehän, koska niin kuin puhuttiin tavallaan niin kuin Suomen markkinoilla niin kuin täysin uudenlaisesta tuotteesta. Kyllä. Ja ehkä okei, niin kuin, tietyllä tavalla ei ja tietyllä tavalla joo, koska niin kuin lähimpänä ehkä sitä, mitä oli sitten ollut, niin oli erilaiset tämmöiset urheilujuomajauheet. Monet tietää sen vihreän urheilujuomajauheen ja sitten on kaiken näköisiä näitä muita. Eli siis niissä on hirveät väriaineet, hirveät aromiaineet, hirveästi ihan vaan sokeria. Ja maltodekstriini, niin just semmoista niinku tavallaan täyteainetta ja semmoista, niinku, mikä tekee tosi hyvää katetta. Mä en niinku halua haukkua mitään niinku brändiä tai mitään muuta. No mutta mä haluan kyllä. siis kun se on ihan hirveetä. Kun mä kirjoitin sitä kookosvesi-artikkeliä joskus, tutkin syvällisesti, niin tuli vastaan just se, että niinku, energiajuomat ja urheilujuomat, niin ne on alun perin ollut sellaisia vähän niinku suolaisia limppareita. Tai siis, että niissä on ollut, niin ne on ollut vähän niinku ellujuomia. Ja sit niistä on lähtenyt se suola ja niinku elektrolyytit pois ja sitten jäänyt vaan niinku sokeri ja lisäaineet. Joo, se on niinku tossakin se on tavallaan kääntynyt melkeinpä päinvastoin siitä alkuperäisestä niinku jutusta. Joo, että jos sä nykyään juot jotain urheilujuomaa, niin sä vaan niinku huononnat sun kehon niinku elektrolyyttitilannetta. Hyvin todennäköisesti. Ja sit se, että usein siellä ei oo mukana kun just ehkä maksimissaan just joku 4 mineraalia tai 2 tai 3. Et niinku Se on aika köyhä niin kun se kirjo sitten verrattuna siihen, että mitä vaikka mitä, niin kun mikä se meidän oma niin kun sokeri kuluttaa niitä kaikkia. Niin. Joo, kyllä. Ja sitten tietenkin lisää tulehdusta ja kaikkea muuta sellaista. Ei tietenkään voi silleen niin kun järjestää. Totta kai niin kun se sokeri myös tietyissä määrin niin kun parantaa nesteiden imeytyvyyttä. Mutta ne on ihan limppareita. No ne on, joo. Ja se että optimi niin kun sokerimäärä vedessä, että se niin kun nesteyttävyys maksimoitus, niin se on ilmeisesti jossain 2-4% luokassa suunnilleen. Jotain sitä luokkaa. Mutta sitten näissä kaikenlaisissa nykyjuomissa, mitkä nykyään on kaupassa niin kun suosittuja, niin niissä se on yli 10 se sokeriprosentti. Joo, kyllä. Ja sitten se on vielä huononta mahdollista sokeria. Niinpä. Joo, ja sitten sitä ihan ensimmäistä ellujauhetta silloin suunnitellessa, niin siitä muuten Annille ja Fredulle ihan niin kuin vitsin iso kiitos niin kuin ylipäätänsä, että tuli toi idea, koska se oli aivan niin kuin silleen out of the box. Koska, ihan puskista. Joo, se tuli silleen puskista. Mä en ollut ikinä kuullut tällaisesta. Ei. Ja vaikka niin kuin elektrolyyteistä oltiin puhuttu ja suoloista niin. Ja tällä tavalla, niin kuitenkin tuote, niin kuin elektrolyyttijauhe, se ehkä se niin kuin, mulla oli aluksi kans, mä ehkä itse suhtaudun siihen kans vähän skeptisesti silleen, että voiko toi niinku olla silleen jollakin tavalla niinku tarpeellinen, ostaako joku tollaista tuotetta ja näin. Sitten mä tein sen ekan version siitä, tai mä tein itse asiassa aika montakin versiota, mutta ne oli ihan paskoja näin niinku suoraan sanoen. Eli pahan makuisia varmaan. Joo, ja sitten se, että niinku ne ei niinku tullut hirveän hyvä olo. Et se oli aikamoista semmoista trial and error -tyylistä niinku, iteraatiota. Minkälaisiin ekat versiot oli näihin nykyisiin verrattuna? Todella siis raffin makuisia. Tarkoitan siis, millä tavalla ne poikkeista, laitoit sä enemmän suolaa, enemmän jotain? Mä tein ihan ensimmäisen version, mä tein sen niinku kaaliumkulmalla silleen. Mä ajattelin, että kun me saadaan kuitenkin niinku ravinnosta niin paljon niinku suolaa ja tälleen, niin mä laitoin niinku enemmän niinku tyynin tuplamäärän kaaliumia natriumiin verrattuna. Ja ne kaaliumit on pahanmakuisia. Ne on aika semmosia niinku, no se on vähän niinku, kun nehän kuuluu niinku samaan niinku jaksollisessa järjestelmässä, niinku natrium ja kaalium samaan tolppaan. Ne on tavallaan vähän samankaltaisia, mutta koska ne on tietyllä tavalla toistensa vastavaikuttajia, niin se kaaliumkin maistuu toki suolalta, mutta se maistuu semmoiselta vähän niin kuin, vitsi, jos niin kuin normisuola tai semmoinen hyvä suola on semmoinen niin kuin täydellisen makunen, niin jotenkin tuntuu, että kaaliumi niin kuin se on semmoinen, se on tuolla jossakin reunoilla se niin kuin tavallaan organoleptinen, eli se semmoinen niin kuin aistinvarainen maku siinä, ja moni ei koe sitä hirveänkään miellyttävänä silloin, kun se on niin kuin tavallaan pääosissa, mutta sit mä taisin törmätä siihen Siimin artikkeliin ja aloin vähän niin kuin opiskelemaan konkreettisemmin taas tai palauttaa mieleen ja kertaamaan noita juttuja. Ja sit siinä tuli niin selkeästi se, että ehdottomasti natriumia enemmän, koska sitten potentiaalisesti taas kaalium joillekin ihmisille, jotka vaikka saa jo runsaasti kaaliumia ja sitten vaikka jos ne on tosi suolapelkoisia ihmisiä, että ne ei käytä niin kuin juurikaan sitten natriumia tai niin kuin, siis sillä tavalla edes niin kuin sit kunnon suoloja. Niin se, että jos sitten saa liikaa kaaliumia ja ei käytä niin kuin suolaa, niin se voi olla sitten vähän niin kuin ojasta allikkoon. Et siinä voi tulla erilaisia niin kuin pienempiä haittoja. Niin kuin esimerkiksi se, kun mä join sitä kokosvettä tosi paljon aikanaan, niin kuin tuli sen heikotus, niin se on ehkä se ensimmäinen merkki kaaliumövereistä. Jep. Ja kuitenkin se ekana tietenkin kaikki menee sun solujen ulkopuoliseen tilaan, niin sitten se
vähän niin kuin pilaa sitä sun solujen ulkopuolisen nesteen sitä mertaa, että yhtäkkiä sä yrität tunkea sinne hirveästi kaliumia ja jollain tavalla siinä, varmaan se liittyy siihen natriumkaliumpumppuun ja silleen, että just se on niin tosi tärkeä, että siinä nesteessä on se valtava niin kuin natriumylivoima, että se on vaan tärkeä. Joo, just näin. Jotta se jännite niin kuin toimii siinä, minkä se niin kuin natrium ulkopuolisessa ja kalium sisäpuolisessa, niin että ne luo sen jännitteen siihen ja sitten sitä, sen avulla se koko solun niin kuin metabolia toimii. Tai, Juuri näin. Ja tavallaan ehkä sen avulla se jopa kaliumikin ylipäänsä pääsee sinne sisään tai jotain. Joo. Ja toi on kyllä ihan niinku todella mielenkiintoinen juttu. Ja sitten kun oli saanut tehtyä niinku niitä ekoja, semmosia niinku oikeita versioita, missä alkoi olla sille vähän ideaa, niin sitten kun sitä testasi niinku pidemmän aikaa, heti ekalla kerralla tuli semmonen, niinku, että okei, että tästä saattaa tulla aika kova juttu, koska niinku se tavallaan pärähti silleen niinku hyvällä tavalla, tiedätkö, niin kuin tuli semmoinen vähän niin kuin, ei nyt samalla niin kuin kahvista, mutta siis semmoinen niin kuin todella energinen fiilis. Ja siinä ei ollut kuitenkaan mitään kofeiinia tai mitään, vaan tyyliin pelkästään suoloja. Ja okei, sitten oli tota niin... Siis suolastakin tulee, niin kuin jotkut aloittaa aamun nykyään kahvin sijaan suolavedellä tai suolasitruunavedellä ja on silleen, että wow, mä en tarvi enää kahvia, ihan vaan se, että saisi sitä niin kuin suolaa. Mutta sitten tässä on tietysti viety se suola vielä niin kuin next levelle täydennetty. Joo, sitä. Kyllä. Ja itse asiassa toi on muuten ihan sikahyvä, että jos käyttää paljon kahvia, niin kuin mä itse juon jonkin verran, mulla on välillä semmosia kausia, että mä juon paljon kahvia, välillä on semmosia kausia, että mä en juo kahvia ollenkaan. Nyt mä oon juonut paljon kahvia, mutta siinä alkaa huomaamaan sitten aika nopeasti sen, että lisämunuaiset väsyy. Ja se alkaa sitten niinku oireilla semmosena, niinku, no tummat silmänaluset saattaa olla vähän lyhyet työunet ja tämmöiset näin. Ja tota, se on niinku selkeästi merkki siitä, että lisämunuaiset ei ole ihan ehkä nyt parhaassa hapessa. Niin siihen ihan siis huikea, todella edullinen lääke. Niin se suola vesi aamulla, ja okei, jos haluat juoda kahvia, voit juoda kahvia, mutta älä juo sitä ensimmäiseen tuntiin ainakaan. Koska joillakin on semmoinen, että kun ne herää, ne vetää niinku kupin kahvia melkeinpä, hyvä kun on silmät edes auennut kunnolla. Niin ja se on ihan jäätävä stressi, varsinkin lisämunuaisille, koska aamulla kun sä heräät, sulla on maksimaaliset kortisolit kropassa. Sitten siihen chufet päälle, siinä on paljon kaaliumia, eli sä et saa sieltä sitä natriumia, vaan siinä on kaaliumia tosi paljon. Ja sit vielä se kofeiini ja kaikki, niin se niinku entistä enemmän niinku rushaa sitä sun tota stressihormonia sieltä, ja sit ei välttämättä lähde niinku, voi olla, että sä pysyt niinku silleen, että silmät pysyy auki, mutta sulle ei niinku välttämättä ajatus toimi ihan niin, että voi olla semmoinen ajatuskehä enemmänkin, että pyörii vaan samat ajatukset mielessä, mutta et siitä ei oikein pääse mihinkään, kun kropalla ei ole tavallaan resursseja niinku korjata sitä ylistressaantunutta tilaa, mikä on vähän niinku sitten itse aiheutettu. Niin tohon ihan huikee semmonen, että parhaimmillaan sen lisämunuaisjutun, ellei se nyt ole mennyt kauhean vakavalle asteelle, niin saa korjattua sillä, että hetkeksi aikaa jättää sen kahvin veks ja ottaa ihan ekana aamulla sen suolaveden tyyliin, puolteelusikallista, teelusikallinen hyvää suolaa, pesi lasiin, sit voi laittaa sitä sitruunaa sinne joukkoon, mutta sekään ei välttämättä ole pakollinen, että se suola on tässä se niinku key, mutta aina parempi. Jos hyvä muistisääntö on vaikka tosiaan joku pari komponenttia, mutta tekilla vesi, eli siis silleen, että mitä nyt tekillan kanssa yleensä sitruuna ja suolaa, niin myös veden kanssa niin ihan tota toimiva kompo. Ja voihan sen aloittaa sitten myös oikein. Niin, ammattilaiset voi tehdä sillä tavalla. Joo. Mutta siis se on aivan huikea juttu. Niin tommonen laskisin sen aika yksinkertaiseksi, mutta todella tehokkaaksi. Ehkä yksi jopa tehokkaimmista niin kuin simppeliydessään niin kuin biohakeiksi, että jos on yhtään semmoista lisämuunnaisuutta. Suola, sitruunavesi aamulla. Kyllä. Joo. Ja sitä voisi juoda puoli litraa tai vaikka litrankin. Että aamulla voisi juoda reilusti, mutta jos sä vaan yrität hanavettä juoda litran, niin mä luin jostain tälleen, että tai törmännyt niin kuin välillä semmoiseen tieteelliseen faktaan, että ihminen pystyy imeyttämään ylipäänsä nestettä vaan korkeintaan puoli litraa tunnissa. Kaikki sen yli menee vaan hukkaan ja rasittaa vaan turhaa ja näin. Mutta pistäpä sinne sekaan hyvää suolaa ja hyvää sitruunaa tai hyvää ellujauhetta tai juo jotain hyvää lähdevettä tai juo hyvää kookosvettä tai jotain, niin sä huomaat, että hetkinen, sähän pystyt vetämään vaikka vartissa litran, niin se ei edes jää hölskymään mahaan. Ja sen jälkeen se ei suon tyylin käsillä tai päällä ja ei niinku mitään. Tai lähtee lenkillä, niin se vaan niinku imeytyy saman tien. Jep. Ja siinä ei se ole niin taikaa, vaan se on vaan ihan niinku biokemiaa. Joo, ei sen niinku kummallisempaa sinänsä sitten. Suolahan on meissä sen takia, että se, tai no, niin kuin se nyt voi ajatella monellakin tasolla, mutta se yksi suolan tehtävä on nimenomaan tavallaan pitää se vesi kiinni meidän soluissa. Joo. Niin kuin me tiedetään, että jos me jätetään suolaa johonkin, niin se käytännössä kerää kosteutta itteensä, eli se on niin kuin semmoinen veden pitäjä vähän niin kuin. Joo, ja tosiaan siis, että mehän
ei koostuta vedestä, vaan erilaisista niin kuin suolapitoisista nesteistä. Joissain niistä nesteistä on enemmän toisia suoloja ja joissain toisia, mutta kuitenkin, että tosiaan ei meissä mitään niin kuin puhdasta tislattua vettä tai hanavettä ole niin kuin missään. Paitsi ei, sitten eikä, hetken aikaa mahalaukussa, jos sitä sinne laittaa, mutta kehon täytyy sitten tehdä jotain duunia ja saada siitä sellaista nestettä, mitä elämä niin kuin voi käyttää. Just näin. Mutta että se olisi hyvä ainakin, että se neste olisi vähän lähempänä sitä, mitä elämä käyttää. Esimerkiksi tänä aamuna me tehtiin ihanalla Angel Juicerilla vähän tuoretta mehua, niin voi olla varma, että olisin koostumus mikä vaan, niin se on aika elävä ja se on niin kuin jotain sellaista, mitä biologia jo käyttää ja mitä sä saisit, jos sä niin kuin söisit niitä kasviksia suoraan. Ja siinä tullaan sitten vielä ei pelkästään biokemiaan, vaan myös niin kuin biofysiikkaan. Eli sitten siinä on sitä easy wateria, eli sitä neljännen vaiheen supernestettä. Eli on niin kuin huomattu, että vedellä on oikeastaan neljäs olomuoto, tai no viides, jos plasmakin lasketaan. Eli se, mitä taas niin kuin varsinkin soluissa on, niin se on semmoista, se on geeliä. Siellä ei ole vettä, siellä ei ole edes nestettä, vaan siellä on geeliä. Se on sellaista, se on, sen muoto on oikeastaan niin kuin kun on H2O, niin se on niin kuin H3O2. Ja siinä se poikkeaa normivedestä esimerkiksi siinä, että sillä on ihan valtava pintajännite. Ja se on niin kuin se, että on sit niin kuin huomattu käytännössä, en tiedä löytyykö PubMedistä vielä niin paljon tutkimuksia, mutta huomattu, että kun sä sitten juot sellaisia nesteitä, missä on tota easy wateria enemmän, niin no joo, imeytyy paremmin ja sitten tavallaan keho joutuu just vähemmän tekemään duunia ja sitten kaikki vaan toimii niin kuin paremmin sen jälkeen, että senkin takia, kun aina kysytään, että miksi sä mehustat, niin joo, saa niin kuin vitamiineja sitä ja tätä, mutta eniten mä uskon, että se isoin hyöty on se, että siinä saa just niin kuin elävää nestettä, missä on paljon just sitä, mitä solut käyttää, koska sä oot just puristanut sen äsken elävistä soluista just hyvällä mehustimella. Ja semmoinen niin kuin nopeasti pyörivä mehustin ei tee läheskään samaa, että se lähinnä vaan ottaa ja vielä samalla ehkä vähän raiskaakin sitä niin kuin solujen ulkopuolista nestettä, mutta sitten ollaan ihan hullu 1600 euron Angel Juiceri, niin se sitten pääsee käsiksi siihen niin kuin, onko se ydinmehu vai mistä se sanotaan siellä kasvisolujen niin, se vähän niin kuin, ehkä simuloi tavallaan, niin kuin, kun me kuitenkin me ollaan vähän niin kuin kuitenkin ihmiset, tietyllä, vähän niin kuin biologisia mehustimia siinä mielessä, mitä me, niin kuin, tai miten me syödään ja näin. Me pureksitaan kaikki. On se sitten, niin kuin, vaikka nyt jos puhutaan kasviksista, porkkanasta, me pureskellaan se. Me vähän niin kuin mehustetaan se, että totta kai me syödään sen se kuitukin, mutta kuitenkin se myös niin kuin mehustuu. Ja sitten taas, että jos me käytetään sellaista niin kuin, vaikka mehulinkoa, niin nekin on todellakin jees ja joihinkin juttuihin sopii tosi kivasti. Mutta sitten vaikka tuommoiseen niinku hifistelyyn, niin sit siinä saattaa käydä niin, että se niinku, ehkä hapettuu vähän liikaa sitten ainakin tiettyjen kasvisten kohdalla. Ja sitten niinku, ei se välttämättä huonoa tee, mutta se, siitä ei saa sitä niinku tavallaan parasta mahdollista potkua irti. Mutta sitten just tuommoisella, mikä tavallaan enemmän sit simuloi sitä sellaista purukalustoa, että se on hidasta mekaanista liikettä, niin sitten saa niinku kaikki mahdolliset hyödyt sitten irti. Eli osaltaan myös, niinku, siis ehkä jos pitää sanoa, että mikä on niinku kaikkein hifein elektrolyyttijuoma, niin just joku tommonen niinku kasvismehu ja sitten siihen tota, vaikka vielä pikkuripaus just jotain hyvää elektrolyyttijauhetta tai suolaa. Ja sillähän mä tänään teinkin, että, ja mulle tuli semmoinen fyys, mä laitoin sekä oman että sun ja Jukan mehuun, niin mä laitoin vähän tätä ellumessi. Ja sopi niinku myös maun puolesta aivan niinku täydellisesti. Joo. Et se niinku, mä tykkään jotenkin tosi paljon. Se kroppa vaan niinku kiittää aina siitä että tommonen joku ihan supermehu ja sit siinä pikkuinen suola vielä päällä niinku jotain hyvää, niin voi se pitää vaan kokea. Ei sitä niinku oikein pysty kertomaan, että miten se niinku funkkii. Joo, no on niinku next level juttuja. Ja mä haluan sanoa sen, että juokaa välillä ihan vaan vettä, vaikka sitten jotain mielellään suoritettua tai muuten laadukasta hanavettäkin, että voisi juoda, jos ajattelisi, mikä olisi niin kuin optimaalinen nesteytysohjelma jollekin asiakkaalle, niin se voisi olla vaikka, että no juo vaikka 0,5 litraa tai litra päivässä ihan vaan vettä sellaisena, siis mahdollisimman hyvää sellaista kyllä. Vaikka lähdevettä tai jotain, mutta sitten, niin kuin, että juo myös, että tavallaan paras elektrolyytti voisi olla niin kuin, kokoelma erilaisia ja vaihtelevasti. Joo, niin, siis ehdottomasti kannattaa niinku välillä kurkkumehu ja välillä vaikka lähdevesi, johon on laitettu vaikka jompaa kumpaa elluja. Itse asiassa tuossa nyt mä oon juonut, kun mä löysin Instagramista erään Lundeen kanavalta, niin suosituksen tällaisesta, sä käytit sanaa linnavesi, mutta tämmönen aika kiva vesi. Ja Lidlistä aina, jos käyn autoa tankkaamassa siellä, kun saa ilmaislataukset, niin sitten ostelen näitä ja yleensä sitten laitan jonkun vaikka teelusikallis, esimerkiksi nyt mä laitoin tähänkin, niin ehkä annos mitallisen tätä ja suunnilleen saman verran tätä, niin kuin molempia. Joo. Ja
Siinä on niin kuin, aika jees. Oliko sulla tästä vielä jotain erityistä kerrottavaa tästä vedestä? Että mä katsoin, että ainakin bikarbonaattia tässä oli ihan hyvin. Joo, se oli, mun mielestä se oli tosi kivat niin kuin noi speksit. Ja mä ite niin kuin makuprofiilin puolesta, mä ennen fanitin Pellegrinoa aika paljon, ja sitten kun se myytiin eräälle isolle multikansalliselle tämmöiselle instanssille, niin en fanittanut enää niin kovaa. Ja sitten mä sain myös vähän inside-tietoa siitä, että sieltä niin kuin, Pellegrinon ne lähteet, mistä se itse vesi tulee, niin siellä on vähän Italian tämmöinen ML-alkava organisaatio, niin joskus vähän käynyt dumppaamassa erilaisia juttuja sinne lähteen läheisyyteen, eli se ei välttämättä ole sitten aina ollut ihan niin puhdas kuin mitä sitä sanotaan, ja toi vaan jotenkin siis hintalaatusuhde aivan erinomainen tossa, että okei, joo, jos pitää niin kuin jotain negatiivista, niin muovipullo, mutta se nyt on aina sitten näin, ja sitten teikäläinen taisi laittaa ihan tässä pari päivää sitten oli joku hyvä podista pätkiä. Joo, Robert Slovak, joka tietää ehkä about maailman eniten niin kuin vesiasioista. Ihan huikea. Niin siinähän oli siitä, että niinku tavallaan meidän on aika turha sit loppupeleissä kuitenkaan pelätä vaikka muovipulloista tulevaa muovia, koska meillä on niinku koko elämä niin täynnä. Me pukeudutaan, niinku ei kaikki, mutta siis niinku kengät on muovia, autot on muovia niinku sisältä ja tällä tavalla. Että niinku, et totta kai se on, niinku, mieluummin mä juon lasipullosta kuin muovipullosta, mutta en mä niinku jätä ostamatta sen takia, että se on muovipullossa. Yeah. Mutta siis tosi hyvä vesi ja hintalaatuisuuden, onko toi joku 90 jotain senttiä pullo vai 80 jotain, joo, niin aivan jäätävä hintalaatuisuuden, kun sitten taas Pellegrino saattaa olla joku 2, 3, 9, 4, 9 sitä luokkaa. Voi olla enemmänkin. Joo. Sitten toinen muuten ihan huikea vesi, niin Borjomi, joka tulee tuolta Georgiasta. Se on kalliimpi, huikea. Se on lasipullossa. Sitä mä kyllä, aina kun tulee vastaan, niin nykyään ostan ehkä parikin pulloa, vaikka se on kallista, niin se on huikea. Se on ihan jäätävän kova. Sitten jossain vaiheessa oli sitä magnesia nimistä vettä, missä oli magnesiumia paljon. Se oli ihan kiva sen takia, mutta ei ole nyt ehkä näkynyt. Sitä oli S-ryhmässä jossain kohtaa. En tiedä, että onko se niin mä en itse ole nyt hetkien aikaan käynyt, kun en asu ihan lähellä niin kuin S-kauppoja, niin käynyt katsomassa. Mutta mä muistan, se oli kyllä mielenkiintoinen kans tuttavuus. Mutta siis haluan, että tästä jää niin kuin kaikille se, että tässä on nyt, siis me ollaan juotu jo pelkästään tämän lähetyksen aikana, tai ennen tätä juotin kahvia, ja sitten tässä on kombuchaa, ja on huippuvettä, ja sinnekin on laittu kaikkea hyvää sekaan, ja sitten oli tuommoista inkivääri, sitruuna, hunaja, vettä, ja kaikkea, että mä oon tänään jo juonut, niin, ja sitten vielä se mehustuskin, että kyllä mä oon erilaisia ihan superhyviä nesteitä juonut tänään, tosi vähäisesti nukutun yön jälkeen, niin ainakin yli 2 litraa, ehkä lähemmäs 3 litraa jo. Niin kuinka moni voi sanoa samaa? Ja jos joisi pelkkää hanavettä, vaikka 3 litraa jo puolessa päivässä tai jotain, niin mä muistan, kun olin vetämässä luentoa Christer Sundqvistin jossain jutussa Rovaniemellä, ja se oli, itse mä en muista enää sen kaverin nimeä, mutta piti tosi hyvän luennon, sellainen kaveri, se oli personal trainer ja kaikki, mutta paljon oli niin kuin asiakaskokemusta, niin hän kertoi sitten sellaisesta asiakkaasta, joka oli ruvennut niin kuin juomaan paljon jollain naisten tai terveyslehtien ohjeella, vettä, ja varmaan ihan hyvää hanavettä jossain Pohjois-Suomessa ja mitä ikinä. Ja sitten tuli just munuaisongelmia ja muutenkin alkoi olla tosi flekmaattinen olo ja kaikkea tämmöistä. Niin sitten he teki yhden muutoksen siihen ja sen jälkeen kaikki ongelmat parani. Ja sitten hän kysyi yleisöltä, että arvaatteko mikä se muutos oli. Niin se muutos oli se, että rupesi lisäämään välillä siihen veteen jonkin verran hyvää suolaa. Joo. Niin toi oikeasti, niin kuin että siellä joku saattaa kuunnella silleen, että joo, minun pitäisi juoda enemmän, mutta ei oikeastaan siis, että jos alkaisi väkisin juomaan 3 tai vaikka 5 litraa vettä, niin kuin, vaikka se olisi hyvääkin vettä, vaikka puhistettu vettä tai jotain päivässä, niin ongelmia tulee, voin luvata sen. Joo, ihan salatti tulee ongelmia, koska tosiaan kun sä et koostu vedestä, vaan sä koostut suolanesteistä ja sitten sä vaan täydennät sitä vettä, mutta niitä suoloja, niin ihan hirveät ongelmat tulee ennen pitkään. Joo, ja se on, koska sä kuitenkin hikoilet ja niin kuin pissaat ja muutenkin sitä kaikkien suolaa pois. Niin ja sitten vielä jo tuohon päälle se, että jos syö silleen perusterveellisesti, vähän niin kuin virallisten suositusten mukaan, ettei hirveästi ei saa syö mineraalisaatio suolaa. Ei saa mineraaleja oikeastaan hirveästi niin kuin mistään, että ruuasta ne saadaan. Niin kuin monet on sitten kanssa, että mihinkä tämmöisiä elektrolyyttialueita tarvitsee, että kyllähän me saadaan ruuasta mineraalit. Mutta kun me ei saada enää samalla tavalla kuin mitä me saatiin joskus niin kuin muinoin, että kun niin kuin kaiken tehotuotannon ja tuommoisten takia niin kuin, kaikki siis niin kuin maaperä on köyhtynyt niin paljon,
jossakin luomuviljelyssäkin käytetään tyylisesti hanavettä monesti, totta kai, koska se on niin kuin convenient, käytännöllistä, niin kuin kasteluun. Ja tällä tavalla, että siellä ei ole hirveästi välttämättä semmoisia, niin kuin, plus sitten totta kai vesiviljelyä tehdään paljon, ja sielläkin on omat sitten, vaikka nyt luomuvesiviljelystä jos puhutaan, niin sielläkin on omat tietty lannoitteet ja tämmöiset näin, ja niissä on tietyt mineraalit, mutta se ei ole hirveänkään usein, ainakaan silloin, jos ei ole jotenkin semmoinen joku tosi hifi niin kuin brändi tai joka on niin kuin todella isosti paneutunut, niin ei siellä ei ole kaikkia mineraaleja, ja kun ei ole kaikkia mineraaleja, niin ei me myöskään saada kaikkia mineraaleja. Et me tarvitaan oikeasti niin kuin jostain ne, mikäli me halutaan niin kuin se niin kuin maksimaalisen, niin kuin tavallaan mahdollisimman optimaalinen suorituskyky. Mikä sihana täältä tulee? Terve, terve. Ei mitään. Mä oon vähän kiinnostunut puhua niin kuin näiden eroista. Tai siis käytännössä kävi niin, että sä suunnittelit ne ekat ellujauhot sitten puhdistamolle, ja siinä kävi silleen, että kun mähän on iät ja ajat sitten aina ollut lähes tekemisissä niin kuin Superfood-firmojen kanssa, ja sitten usein mä oon ollut se tyyppi, jolla on kaapit täynnä kaikkia tuotteita ja jakelee niitä kaikille ja silleen, että hei, testaa tätä ja kerro niin kuin palautetta ja tälleen. Niin en muista, että mistään olisi ikinä tullut niin paljon sellaista ihan huikeaa palautetta kuin niistä pääasiassa sun suunnittelemista ellujauheista, että niitä aluksi tehtiin vaan niinku aika pieniä määriä, koska kukaan ei ajatellut, että se on hittituote, ja siitä tuli älytön hitti, ja ne oli pitkään lopussa, niin tosi monelta tuli silleen, että mistä sitä saa lisää? Et ihan jengellä niinku aivan hajalla, ja eikä mullakaan ollut niitä oikein varastossa, mä kyllä jonkin verran jakelin. Ja just jengi sanoi sille, että mä en tiedä, mutta tuntuu, että tämä oli se, mitä mun keho kaipasi. Mutta nyt tämän perusteella, mitä me ollaan tässä juteltu, niin jokainen toivottavasti ymmärtää, että minkä takia. Eli kun se mineralisaatio, se on se, mitä meiltä puuttuu. Ja osittain se tarkoittaa just kaikki niitä, mitä vaikka hyvässä merisuolassa on kaikkia niitä eri alkuaineita, mutta ei niitä ole niin hirveän paljon siinä. Mutta sitten se tarkoittaa myös, siis joo, hyvää suolaa ja kaliumia ja magnesiumia. Ja onhan näissä ellujauhissa sitten myös pistetty vähän rikkiä, MSM ja vähän bikarbonaattia ja näin. Mutta että ihan niin kuin tosi selkeä. Ja sitten kun se samalla parantaa nesteytystä ja nesteyttävyyttä ja tekee siitä niin kuin houkuttelevampaa ja paremman makuista siitä ihan oikeasta, niin kuin, vaikka vedestä, niin se, niin kuin, se kaikilta puuttuu sitä mineralisaatioa ja kukaan ei ole tarpeeksi hyvin nesteytetty, niin sitten kun noin kaksi saa tavallaan yhdellä tuotteella kerralla kuntoon, niin kyllä se palaute oli niin kuin ihan mieletöntä. Mm. Ja just se, että miten ei tarvitse enää niin paljon kahvia, se on semmoinen positiivinen kierre. Mutta sitten jotkut valitti siitä, että oli liian voimakkaat aromit ja liikaa steviä ja tälleen, niin sä olit jo lähtenyt puhdistamolta, mä olin siellä vielä, niin sitten mä autoin suunnittelemaan tämän maustamattoman version. Eli tässä sitten niin kuin, no, vaihdettiin steviaa glysiiniin, koska Olli Sovijärvi puhui just siitä, että miten puhdas plussan siinä ellujaossa, mikä tuli sitten puhdistamon jälkeen, niin siinä oli nimenomaan makeutettu glysiiniaminohapolla. Ja eihän tämä siis mitenkään hirveän makealle maistu, mutta kuitenkin, että siinä on vähän jotain sellaista. Ja sitten mä halusin, että lisätään vähän tota bikarbonaattia ja että vähennettiin sitä niin kuin malaattia, että se ei olisi niin hapanta, että mullakin hampaat kestäisi paremmin. Ja niin, sille, niin, kyllä. Tämä on semmoinen niin kuin tosi neutraali. Ei ole niin hyvän makuinen, mutta sit mä niin kuin itse tykkään tästä, mutta sitten taas niin kuin tässä on tehty vähän silleen, että jos vertaa, tämä on vähän niin kuin niiden väliltä, että jos tässä olisi nyt tämä uusin puhdistamo ja sitten tässä olisi ne vanhat, niin tämä menee siihen jollain tavalla väliin, että tässä on vähennetty niistä sitä stevian määrää ja sitten vielä enemmän vähennetty sitä omenahapon määrää, että tässä mun mielestä happomuus on jotenkin tosi sopiva. Joo. Mutta sitten tässä on vielä se yksi niin kuin ihan uusi salainen ainesosa, siitä mä haluan, että puhutaan vielä vaikka lopuksi tässä, koska se on, niin kuin, se on se mun mielestä kaikkein kiehtovin juttu ja missä vähän niin kuin kaikki, mistä me ollaan nyt puhuttu, niin tietyllä tavalla tiivistyy siihen. Joo. Eli mikä tiivisti siinä on? Eli siinä on Concentrace, tämmönen mineraaliuute. Olis se Trace Minerals Research se firman nimi? On, joo. Kyllä, ja se on siis, niin kun, vaikka puhutaan merimineraaliuutteesta, niin se varsinainen lähde sille on sisämeri. Sisämeri, joo. Vanha sisämeri, eli nykyisin tunnetaan virallisesti suolajärvenä Utahin suolajärvi. Mut mitä oot mieltä, että kun jotkut sanoo sitten, että siellä on niin kun pahat saasteongelmat, niin tarkoittaako se, että tuossa purkissa on ihan hirveästi saasteita? Vai no tarkoittaako ei. Se enemmän samaa kuin, että... No, niin. Joo, se on niin kun... Mä kysyin itse asiassa sieltä niin kun, pääkonttorilta niin sanotusti, ja heillä on siis semmoinen eristetty alue, se on, siis toi on tosi vanha firma,
ne on muistaakseni 35 vuotta tai jotain tehnyt tota, ja niillä on siis yksi niin kuin päätuote, ja se on nimenomaan toi Concentrace. Ne on sen ympärille tehnyt sitten niin kuin tosi paljon tuotteita, mutta kaikki perustuu siihen okay, niin mitä ne eristää vähän niin kuin siitä tai joo, joo okei. Okay. Ja tota niin niin se se Jytähin Suolajärvi on kyllä ihan aidosti niin niin tota tietyistä kohti aika pahasti saastunut just kaiken kivihiilen polttamisen ja öljyteollisuuden ja tämmösten takia. Ja sehän on, se ei tietenkään koske pelkästään sitä Suolajärveä, eikä se niinku koske pelkästään sitä aluetta, vaan tämä ongelmahan on tietenkin aika lailla maailmanlaajuinen. Kaikki vesistöt, niin kuin meillä Suomessakin vaikka puhutaan, että meillä on superpuhdas luonto, ikävä kyllä, niin, niin tota, ei olekaan ihan niin puhdas kuin mitä sitä kuvittelisi. Ja tota, toi Jytähin Suolajärven, se niin kuin ehkä sillä tavalla se ongelma tietyllä tavalla on siinä se, että siellä ei ole laskujokia. Se ei tavallaan, sinne konsentroituu niin kuin kaikki, niin hyvät jutut, mutta myös pahat jutut. Ja tämä saasteongelma koskee nyt sitten yhtä tiettyä aluetta, missä on sitten lähellä erilaisia tehtaita. Ja tota, sitten koska, no, Jenkeissä varsinkin business on aika semmoista kilpailtua, ja siellä välillä vähän niin kuin, niin kuin Suomessa meillä on esimerkiksi lainsäädäntö, että tavallaan me ei saada mainoksissa niin kuin dumata kilpailijaa, niin Jenkeissä ainakin tietyissä määrin sitä pystyy tekemään. Ja se kuuluu sen kulttuuriin myös enemmän. Se kuuluu kulttuuriin, että vähän niin kuin tiedätkö, jossakin nyrkkeilymatsissa, siinä niin kuin, face-off-tilanteessa niin kuin silleen saatetaan vähän, tiedätkö. Niin siellähän poliittinen kampanjointikin on sitä, että ei puhuta niinkään jostain omasta puolueen poliittisesta ohjelmasta, puhutaan pelkästään niin kuin haukutaan henkilökohtaisesti sitä. Niin kuin ollaan tässä nyt nähty niin kuin vaikka pressan vaaleihin liittyen ja tällä tavalla, niin kuin, että se kulttuuri on siellä vähän kärkkäämpi ja se on enemmän semmoinen niin kuin vähän sellainen teatraalisempi ehkä tietyllä tavalla. Joo. Ja sieltä nyt totta kai oli sit joku nostanut tämmöisen esille, mutta noi on niinku tosi tärkeitä kysymyksiä. Että jos joku tietty niinku suuri vesistö, niin kuin tässä puhutaan Sisämerestä, että se on oikeasti ihan niinku huikean kokoinen vesistö. Ja tota, et se on ikävästi, niinku, kuten valtaosa maailman vesistöistä, kaiken niin kuin luonnon tuhoamisen seurauksena niin on enemmän tai vähemmän kontaminoitunut, niin sekin on osaltaan. Mutta sitten siellä on niitä niin sanottuja pristine alueita, eli tämmöisiä neitseellisiä, missä ei ole niin kuin satojen kilometrien päässä juurikaan mitään teollisuutta tai vastaavaa tällaista. Ja niin kuin tämän Concentration tai Trace Mineral Research, tämä tehdas, joka sen tekee, niin ne on perustanut sen, tai niin kuin niillä on semmoinen mesta siellä, muistaakseni se on siellä niin kuin sen itse leikin tai järven siellä niin kuin pohjoisosissa. Ja ne on eristänyt sen sillä tavalla, niin kun se on se tehtaan omistaja niin kun omistaa tosi paljon niin kun maata siitä ympäriltä. Ja ne on niin kun siis sulkenut sen silleen, että sinne ei pääse niin kun kukaan vahingossakaan. Ja se on nimenomaan sen takia, se on niin kun, vähän niin kuin luonnonsuojelualuetta. Että sinne, se on, vaikka se on samaa niin kun vesistöä, niin se on silti niin kun eriytetty, että sinne ei pääse, että se ei käytännössä pääse kontaminoitumaan. Missään nimessä. Ja totta kai sitten ne tekee vielä aina niin kuin kolmannen osapuolen batch-tsekkauksen ja meille tulee myös kaikki analyysit ja me tullaan totta kai disclosaamaan ihan kaikki. Että joka ikisestä erästä niin kuin tulee näkyville ne, että paljonko siellä on sitten mitäkin. Ja meillä on aina joka erästä, niin kun tosiaan nyt puhutaan tästä uutteesta, niin me tiedetään just eikä melkein aina prikulleen, että paljonko siellä on vaikka kultaa, hopeeta. Sehän tässä on hauskaa, että niin kuin tässä tuotteessa on oikeasti siis mukana myös hivenen, kuten puhutaan niin hivenaineesta, niin siellä on myös kultaa, hopeaa, iridiumia, jne. Vähän harvinaisempia tommosia, myöskin voidaan ajatella elektrolyytteinä. Tai elektrolyyttien semmosia niin kuin, ehkä toinen kerros, niitä niin kuin täydentäviä osasia, joita ei niin kuin, jos niistä tulee puutetta, niin se ei näy välttämättä hirveän nopeasti, mutta sitten taas, jos sä saat niin kuin semmosia tosi harvinaisia mineraaleja. Silleen niin kuin luonto on tarkoittanut. Niin sit nekin saattaa olla osatekijänä siihen, että niin kuin, miksi yhtäkkiä, minkä takia niin kuin tavallaan vaikka tässä on niin kuin pari sellaista itsestäänselvää vaikutusta, just se nesteytys, sitten ne puuttuvat mineraalit, mutta sitten se saattaa olla, että se tavallaan kun me lisätään kaksi semmoista aika tosi tärkeää tekijää, niin se vaikutus onkin vähän vielä kokonaisvaltaisempi kuin vaan niin kuin kaksi osaa. Elikkä Ivan Puopolo käyttää hyvin tätä, että on enemmän kuin osiensa summa. Ja se ei välttämättä ehkä johonkin niin kuin politiikkajuttuihin niin kovaa niin kuin toimi muuta kuin sitten markkinointimielessä. Mutta en mä tiedä, ehkä tämmöiseen, että kun sä nesteytät itsesi hyvin ja saat niin kuin puuttuvat palaset, niin se voi tietyllä tavalla jopa olla enemmän kuin osiensa summa, koska se vaikuttaa niin kokonaisvaltaisesti ihan kaikkeen sun tekemiseen. Oli se sitten ajatustyötä, liikuntaa, mitä ikinä. Sellaista, missä sä tarvit, niin kuin, tai missä sun tarvii toimia niin kuin mielellään mahdollisimman optimaalisesti ja silleen vielä, että sä oot niin kuin hyvällä fiiliksellä.
ja tota, niin kuin jaksat tehdä ja niin kuin nautit elämästä, koska sehän nyt loppupeleissä on mun mielestä niin kuin elämän suurin tarkoitus, mutta tietenkin kestävällä pohjalla. Lunde on just tällainen, eli siis me ei olla mitään tänäänkin, tai missä vaiheessa, me ei ole sanaakaan keskusteltu siitä, että mitä me tullaan puhumaan, ei sanakaan. Ja toki mä heitin tuollaisen tosi niin kuin curveball-kysymyksen, eli mä en oikeasti yhtään tiennyt tuosta aiheesta, mä en tiennyt mitä Lunde vastaa, mä tiesin, että se saattaa olla tosi paha kysymys, niin sitten kaikki oli jo etukäteen selvitetty, vaikka mä en niin kuin varoittanut mitenkään etukäteen, että toi on takia Lunden kanssa tosi hauska ollut tehdä hommia, tuotesuunnittelua ja kaikkea, koska sieltä tietoa on. Ja mä sanoisin tuohon just, että noi hivenaineet, ne muutkin kuin ne, mitä sanotaan, että ihminen tarvitsee, niin mun mielestä ne on vähän niin kuin kasvien fytoravinteet, että niitä on fytoravinteita, varsinkin niitä on sitten aivan valtavasti, että niitä on varmaan jo ainakin kymmeniä tuhansia tai vähintään tuhansia tiedetään ja on luokiteltu ja näin, niin kyllähän ilman niitä pärjää, että sä voit syödä jotain Soylent Greenia tai vaikka mäkkiruokaa tai jotain, missä ei taatusti ole juuri mitään fytoravinteita, eli kaikkia niitä kasvisten niin kuin väri- ja maku- ja aromiaineita, mitkä saa joka ikisen solun toimimaan paremmin ja saa vaan niin kuin kaiken toimimaan paremmin, mutta sä pysyt hengissä ilmankin. Että sitten tavallaan me tiedetään nykyään, että on ne, paljon niitä on tällä hetkellä, sehän koko ajan nousee se määrä, että mitä tiedetään, että, ihminen, että on ihmiselle niin kuin tarpeellisia aineita, niin kuin, että ihminen tiedetään, että jos sä et saisi yhtään C-vitamiinia mistään, niin se kuolisit aika nopeasti. Ja, että on niin kuin, onko niitä nyt 25 tällä hetkellä vai 50 vai jotain, mutta sitten niiden muutaman kymmenen täysin välttämättömän niin kuin, ravintoaineen lisäksi on sit olemassa satoja tuhansia, jopa kymmeniä tuhansia, ehkä satoja tuhansiakin. Kofaktoreita. Mitkä niin kuin auttaisi sovelman paremmin. Eli ylipäänsä nämä hivenaineet, niin ne on vähän niin kuin entsyymien entsyymejä. Eli entsyymi on katalyytti. Katalyytti tarkoittaa jotain sellaista, että jos sun kehossa on joku kemiallinen reaktio, mikä olisi hyvä tapahtuu, niin katalyytti saa sen toimiin ehkä 10 kertaa, ehkä 1000 kertaa niin kuin nopeammin ja tehokkaammin. Ja on paljon semmoisia reaktioita, mitkä haluaisi tapahtua, mutta ei ollenkaan tapahdu ilman sitä entsyymiä, eli katalyyttiä. Mutta sitten taas, mikä saa ne entsyymit toimimaan, niin on hivenaineet, eli ne niin kuin, tavallaan katalysoi niitä katalyyttejä. Eli sitten, jos sun kehossa ei, jos sä et saa mistään sitä rodiumia tai iridiumia tai jotain tällaista, niin on joitakin sellaisia, ei niin välttämättömiä, mutta jotain kivoja juttuja, mitkä sitten pääsee joidenkin entsyymien kautta niin kuin, tapahtumaan. Ja pahamainen David Wolfe selitti ton asian tosi hyvin joskus jo toissa vuosi, siis melkein 20 vuotta sitten jossain sen luennolla, että on niinku huomattu, että kun sä vaikka kasvatat kasveja ja kasvatat eläimiä ja tälleen, niin kun nykyään me tehdään se sillä niinku hirveän köyhällä tavalla, että maaperästä ja niiden kasvien tavallaan ravinnosta ja niiden eläinten ravinnosta on vaan mineraalit, hivenaineet vedetty niinku tosi vähin niillä NPK-lannoitteilla ja tehoviljelyllä. Ja sitten niillä on kaikenlaisia kasvitauteja ja eläintauteja ja muuta. Niin sitten monet viljelijät on kokenut, että kun ne on ruvennut pistää jotain rockdustia, eli kivipölyä, tai tulivuoren tuhkaa, tai just jotain sea solids, tai puhdasta merivesitiivistettä, tai jollain tavalla ruvennut mineralisoimaan, remineralisoimaan, uudelleen mineralisoimaan sitä maaperää, niin sitten yhtäkkiä hetkinen kaikki kasvitaudit hävisi. What happened? Mitä ihmettä näistä eläimiltä hävisi taudit? Eläimistä tuli hirveän onnellisia. Yhtäkkiä ne ei tappelkaan, ne on niin kuin silmin nähden, niiden siis turkki ja kaikki ne näyttää niin kuin paremmalle, mutta ne on niin kuin silmin nähden tosi onnellisia yhtäkkiä tälleen. Ja sitten voisiko sama pätee ihmiseen? No vois. Ja et meillä on tavallaan valtavasti semmoisia supervoimia, oli kyse sitten immuniteetista tai ihan mistä vaan, mitkä vaan jää aktivoitumatta, jos se rodium ja se iridium ja se platina ja niin kuin kymmenet muut hivenaineet jää pois. Ja sitten se Wolfe selitti vielä hyvin näin, että kun sä annat sille jollekin tomaatille sieltä maaperän kautta kaikki alkuaineet, tai sanotaan monta kertaa isomman valikoiman niitä alkuaineita kuin mitä normaalisti tehoviljelyssä, niin se ei ole pelkästään se, että siinä tomaatissa, kun sä syöt sitä tai joku eläin syö sitä, että siinä on enemmän niitä alkuaineita, vaan siinä on myös enemmän kaikkea, mitä se kasvi pystyy muodostamaan niiden avulla ja sen entsyymitoiminnan avulla. Siinä on, joo, siinä on enemmän entsyymejä, siinä on enemmän vitamiineja, siinä on enemmän kaikkia fytoravinteita. Onko toi Tesla jomma, kun mä testin? Joo. Voiko se siirtää sen? Voi. Se on ihan lähellä, liian lähellä sitä ovea. Joo. No, jatketaan kohta. Joo. Ja siihen ei muutenkaan saa vastata.